யா நந்தன் கஷ்டம் sitten kananmunan kuoret sinne. Ja sitten päälle kananmunan kuoret kuivumaan. Sitten laitetaan ne mortteliin. No niin, sitten vähän mustaan. Hypätään vähän eteenpäin. Eli siis ajattelin, että me voitaisiin puhua vähän siitä kotilosta samalla, kun mä nyt jauhan tätä. Ja joo. Tai voidaan itse asiassa sen jälkeen, kun mä oon jauhanut. Noin. Nyt se on jauhattu ja joo. Elikäs... Joo. Elikäs joo, meidän kotila sai munia ihan yksikseen. Ja mä nyt näytän ne munat sitten vasta, kun ne on kotiloita, jos niistä tulee kotiloita. Koska mä en ole varma, onko ne sen ensimunia vai ei. Mut, kuitenkin. Elikäs meidän kotilo saa kohta vauvoja. Ja joo, tälleen meillä menee. Ja tulee uusia videoita, voisitte laittaa kommentteja, minkälaisia videoita haluaisitte. Moi moi!